Niin, arvoisat puheenjohtajat ja hyvät kuulijat, kiitos kutsusta tulla puhumaan itselle niin läheisestä aiheesta. Olen tehnyt väitöskirjan tästä kasvun seulonnasta ja se väittelin tuossa viime keväänä. Ja tässä väitöskirjassa laadittiin tai tutkittiin kasvun seulontaa ylipäätään ja myös siinä ohessa sitten luotiin tällaiset tietokoneohjelmat, kasvun seulontasäännöt näihin tietojärjestelmiin, jotka on sitten osin jo tällä hetkelläkin jo siellä ihan tuotannossa perusterveydenhuollossa. Sinällään kasvuseulonnan automatisaatio niin ei sinällään tuo mitään sellaista muuta uutta kuin sen, että ne seulasäännöt, jotka aiemminkin on ollut käytössä, niin ne tehdään tiettäväksi nähtäville, että nyt kasvussa on matemaattisesti laskettuna jotakin sellaista, mikä ehkä vaatii jotakin tarkempaa huomiota. Toisin sanoen tämmöinen automatisaatio niin ei sinällään vapauta vastuusta arvioida lasta, kuten aiemminkin, ja sinällään niin kuin tämmöiset aiemmat ohjeet lasten kasvun arvioinnista edelleen pätee. No, tässä esityksessä tosiaan käyn lyhyesti läpi, että miten tätä kasvua arvioidaan. Se on tietysti tuttua meille kaikille. Kasvuseulonnan periaatteet käyn läpi myös lyhyesti. No, sitten näytän meidän tutkimustuloksia siitä, että mitä uutta nyt tämmöinen automaattinen kasvunseulonta mahdollisesti voisi tuottaa, jos me sitä systemaattisesti tehdään. Ja toisaalta sitten tässä esityksen lopussa annan tämmöisen niin kuin oman käsitykseni tästä, miten tämmöistä kasvuseulahälytystä tulisi tulkita, ja sekään nyt ei ole sinällään ihan niin kuin mikään tämmöinen asia, mistä voisi olla yksi mielipide, vaan varmasti siitä monenlaisia mielipiteitä on, että miten tämmöinen seulahälytys pitäisi tulkita. No, tälle minun omalle väitöskirjatyölle niin lähtökohta oli tällainen Leo Dunkel, joka oli minun väitöskirjaohjaajana, 2007 teki tuolla Helsingin lastentautien poliklinikalla havainnon, että kun lapsi lähetetään kasvusairauden takia erikoissairaanhoitoon, niin näistä lapsista 60% niin ei ollut itse asiassa minkäännäköistä kasvuseulahälytystä, eli siellä kasvussa ei ollut mitään sellaista poikkeavaa, ainakaan seulasääntöjen perusteella, mikä olisi aiheuttanut aiheen huoleen. 40% kasvuseula hälytti, mutta itse asiassa 5% vaan näistä lähetteistä niin oli otettu kantaa tähän kasvuun, vaikka lapsi oli kasvun takia lähetetty eteenpäin. Yli 70% näistä seulahälytyksen saaneista lapsista oli hälyttänyt toistuvasti seulonnassa yli 2 vuotta ennen lähettämistä. Johtopäätös oli, että kasvun seulonta ei ole toteutunut suunnitellulla tavalla. Toisaalta samalla tehtiin havainto, että kasvuongelmissa tehdään paljon tarpeettomia tutkimuksia, ja tätä me lähdettiin sitten minun tässä väitöskirjatyössä tutkimaan, että miten tätä voitaisiin kehittää ja parantaa. No, kasvukäyrät on meille kaikille tuttuja. Kasvukäyrät laaditaan lapsiaineistossa, johon kerätään terveitä lapsia. Ja kasvukäyrien tarkoitus on olla malli tämmöistä optimaalisesta terveistä kasvusta. Ja siinä laadinnassa pyritään nimenomaan poistamaan kaikki epäterve kasvu tästä kasvuaineistosta. No, näissä uusissa kasvukäyrissä on käytetty yli 70 000 lapsen aineistoa, Espoosta 83-2009 syntyneitä lapsia. Ja näitä erilaisia tekijöitä, mitkä tiedetään, että liittyy epäterveeseen kasvuun, niin otettiin sitten tästä aineistosta pois. Keskeinen asia, kun kasvua arvioidaan, vaikka meillä on automaattiset kasvuseulat käytössä, niin on kuitenkin pitää ymmärtää, että mistä kasvuseulonnassa on kyse. Ja tässä pituuskasvu lapsilla on hyvin voimakkaasti tämmöinen normaalisti jakautunut, eli se muodostaa tämmöisen Gaussin käyrän, ja tätä normaali jakautuneisuutta käytetään nimenomaan hyödyksi kasvun seulonnassa. Tässä on 7-vuotiaita tyttöjä kuvattu tämmöisellä pylväskuviolla, eli siinä on frekvenssi y-akselilla ja sitten pituusryhmät senteittäin laitettu näistä terveistä lapsista tuonne x-akselille. Ja huomataan, että tämä muodostaa tämä 7-vuotiaiden tyttöjen kasvu tämmöisen hyvin itse asiassa aika kauniin Gaussin käyrän, joka tarkoittaa sitä, että
lähellä keskiarvoa on suurin osa näistä tytöistä, ja mitä kauempana keskiarvosta ollaan, niin sitä vähemmän tyttöjä siellä lymyilee, jos näistä terveitä tyttöjä lymyilee. Gaussin käyrä, eli kellolasikuvio, tai tuo kellokuvio. No, tästä me voidaan määrittää keskiarvo, joka näillä tytöillä on 123,7 senttimetriä. Ja sitten toinen keskeinen lukuarvo, mitä käytetään kasvun seulonnassakin, on keskihajonta. Ja keskihajonta näillä tytöillä on 4,9 senttimetriä. No, nyt sitten, kun määritetään kasvuseulasääntöjä, esimerkiksi laboratoriotutkimuksissa käytetään tällaista seulasääntöä tai niin kuin viitearvoa plus miinus 2 SDT. Ja se tarkoittaa, että 95% nyt niistä laboratoriohavainnoista, samalla lailla kasvuhavainnoista tässä lapsilla, niin sijaitsee tämän plus minus 2 SD-välissä. Toisin sanoen 2,5% terveistä lapsista on tuon yläpuolella, tuon rajan yläpuolella, 2,5% sen rajan alapuolella. Ja kasvun seulontaa voisikin pitää tietyllä tapaa tämmöisenä niin kuin senkkatutkimuksena, tai hemoglobiinitutkimuksena. Jos meillä on poikkeava hemoglobiini, todetaan vaikka koulutarkastuksessa, niin mehän ei siitä saada varsinaista diagnoosia sitä hemoglobiinimäärityksestä, vaan se antaa meille aiheen tarkemmin tutkia lasta, tehdä ehkä lisää jatkoselvittelyjä. Samalla lailla kasvun seulonta toimii. Meillä on käytössä seulasääntöjä, mitkä perustuu nimenomaan näihin keskihajonnan poikkeamiin. Me voidaan suhteellista pituutta, eli suhteessa terveen lapsiväestön keskipituuteen seuloon. Me voidaan käyttää vanhempien mittojen perusteella laskettua odotuspituutta tai sitten suhteellisen pituuden muutosta. Ja keskeisiä tekijöitä seulonnassa on seulonnan tarkkuus, spesifisyys. Se määritetään tästä kasvukäyrältä, eli toisin sanoen tämä plus minus 2 SD tarkoittaa, että 95% lapsista jää tämän seularajan sisäpuolelle, jolloin tämän seulonnan tarkkuus on 95%, 2,5% tulkitaan epäterveiksi tai poikkeaviksi, ja he jäävät sitten tässä seulonnassa kiinni. Ja sensitiivisyys on taas sitten tämmöinen toinen tärkeä termi, se tarkoittaa seulonnan herkkyyttä. Se on vähän päinvastoin laskettu, eli sitten kun meillä on sairaita lapsia, niin tämä seulonnan herkkyys tarkoittaa sitä, että millä todennäköisyydellä, kuinka monta prosenttia sairaista lapsista jää seulonnassa kiinni. Kasvun arvioinnissa se tarkoittaa tätä, että kun meillä on tämä terve lapsiväestö normaali jakautunut, heidän kasvunsa sijaitsee tällä tavalla normaalisti jakautuen. Meillä on sairaita lapsia, esimerkiksi Turnerin oireyhtymää sairastavia tyttöjä, joiden kasvu itse asiassa siinä omassa joukossa, osajoukossa, omassa populaatiossa muodostaa myös normaalin jakautuvan kuvion. Ja kasvun seulonnassa me voidaan käyttää esimerkiksi plus minus 2,6 ST-yksikköä seularajana, joka kuvautuu tässä tällä punaisella alueella. Silloin 99% lapsista jää tämän seularajan yläpuolelle, 1% ohjautuu, anteeksi, 0,5% jää alapuolelle, 99,5% yläpuolelle, niin tässä tämä spesifisyys, seulonnan tarkkuus on tämä vaaleilla alueella kuvautuva osa. Eli 99,5% seulonnassa todetaan normaaleiksi, terveiksi, ja heille ei tehdä jatkotutkimuksia, 0,5% tehdään, ja sitten sen perusteella, kun kasvu tämmöistä seulontatutkimusta tehdään, niin voidaan, kun meillä on vaikka kerätty Turnerin oireyhtymäaineisto, heidän kasvua arvioidaan suhteessa terveiden lasten aineisto, niin voidaan määrittää, että mikä on tämän seulonnan herkkyys, kuinka paljon niistä Turnerin oireyhtymää sairastavista lapsista jää seulonnassa kiinni. Ja nämä on vaihdannaisia keskenään, eli mitä enemmän ohjataan lapsia jatkotutkimuksiin, mitä pienempi seulonnan tarkkuus on, niin sitä enemmän on mahdollista sitten saada kiinni mahdollisesti poikkeavasti kasvavia lapsia, tai sellaisia lapsia, joilla on poikkeava kasvu, ja siellä on joku kasvusairaus takana. No, meillä on käytössä ollut pitkään jo 80-luvun loppupuolelta, 90-luvun alusta asti nämä seulontasäännöt, jossa lasten kasvua seulotaan suhteessa väestön keskipituuteen, jos odotuspituus ei ole tiedossa, silloin seularaja on plus minus 2,7 SD-yksikköä, Se tarkoittaa tätä, että tuolla sinisellä alueella olevat havainnot on poikkeavia. Tässä kuvassa on piirretty yhden Turnerin oireyhtymää sairastavan tytön pituuskasvu. Ja nähdään, että tuolla 7 vuoden iässä niin ensimmäisen kerran kasvuseula on hälyttänyt tämän,
seularajan suhteen. Jos me tiedetään vanhempien pituudet, me voidaan tarkentaa kasvun seulontaa, ja silloin seularaja on plus minus 2,3 SD-yksikköä. Tällöin nähdään, että tämän tytön kohdalla ensimmäisen kerran yhden vuoden iässä olisi jo seula hälyttänyt. Sitten meillä on ollut käytössä tämmöinen muutosseula, joka on tapahtunut kiinteillä ikäväleillä. Se löytyi sieltä tämä seulonta-algoritminista vanhoista paperikäyristä. Me on tuotu tässä meidän tutkimuksessa sitten tämmöinen niin kuin tietokoneohjelma, automatisaatio sillä lailla tähän, että me voidaan tehdä tätä vapailla ikäväleillä tätä muutosseulontaa. No, tämä muutosseulonta tarkoittaa sitä, että esimerkiksi tämän tytön kohdalla esimerkkinä kolmen edeltävän vuoden aikana havaittu pituuden muutos on miinus 1 ST, tai muutos alaspäin on 1 ST, eli yksi hajonnan poikkeama. Nämä seulasäännöt tälle vapaalle ikäväleille niin löytyy paperikäyristä, jotka on tuolta kasvukäyrät.fi-sivulta mahdollista ladata, mutta näissä automaattiohjelmissa, potilastietojärjestelmissä, niin tapahtuu ihan millä tahansa ikäväleillä. Tässä on kuvattu nyt edeltävä 1, 3 ja 5 vuoden ajalle tämä sallittu muutos. Tätä luetaan niin, että esimerkiksi tässä tämän tytön kohdalla 7 vuoden iässä sallittu muutos 3 vuotta taaksepäin luetaan tältä käyrältä ja mennään tänne Y-akselle, jolloin todetaan, että se on vähän alle 1 SD, jolloin tämä kasvu tällä tytöllä on ollut muutosseulan suhteen poikkeava. No, me tutkittiin tämmöistä automaattista kasvuseulaa tuolla Espoossa, ja meillä oli käytössä tämmöinen automaattiseula. Nämä vanhat kasvuseulasäännöt, jotka löytyivät paperilomakkeilta, oli käytössä. Vertailuvuonna niitä käytettiin, kuten niitä on ollut tarkoitus käyttää ja on ohjeistettu. Sitten meillä oli tämmöinen automaattivuosi, vuosi sen jälkeen, kun me arvioitiin tätä perinteistä käsin tapahtuvaa laskentaa, niin vuosi katsottiin, että miten tämmöinen automaattiseula toimii, kun kasvua seulotaan automaattisesti ja pituusseulahälytykset menee lasten endokrinologille sitten arvioon niin, että lasten endokrinologi arvioi kasvukäyrän ja esitietojen perusteella, että onko kasvussa jotain sellaista poikkeavaa, joka vaatisi jatkoselvittelyä. Ja heillä oli mahdollisuus sitten antaa ohje neuvolaan, että kasvua voidaan seurata edelleen neuvolassa. Neuvolassa on syytä tehdä jotain jatkoselvittelyjä, ja sitten toisaalta on mahdollista lähettää suoraan erikoissairaanhoitoon, jos se on selvästi poikkeavan näköinen se kasvu. No, me sitten katsottiin, että mitä tämmöinen toiminta tuottaa tämän perinteisen seulonnan aikana, niin näitä lapsia lähetettiin erikoissairaanhoitoon sieltä Espoon perusterveydenhuollosta yhteensä 68 kappaletta, ja valtaosalla näistä lapsista, jotka lähetettiin, niin ei ollut mitään kasvusairautta, mutta niillä lapsilla, joilla kasvusairaus todettiin, niin 4 heistä oli tällaisia varsinaisia kasvusairauksia. Se oli yksi tuntematon pieni kasvusuusoireyhtymä, 2 enneaikaista puberteettia ja 1 sydänvikaan liittyvä kasvuhäiriö. 4 näistä lapsista todettiin tämmöinen tuntemattomasta syystä pieni kasvusuusoireyhtymä, joka on sinällään niin kuin lainausmerkeissä roskakoppadiagnoosi lyhyt kasvusuudelle, eli sieltä ei taustalta löydy mitään sairautta. No, tämän automaattivuoden aikana lähetteet lisääntyi huimasti. 209 lasta lähetettiin erikoissairaanhoitoon, mutta kun me arvioidaan näitä absoluuttisia lukuja sen suhteen, että mitä sen perusteella löydetään, eli miten kasvusairaudet jää kiinni, niin sieltä jäi 29 todellista kasvusairautta. Eli nämä suhteessa nämä löydetyt sairaudet tähän lähetettyjen määrään niin on selvästi suurempi kuin tämän perinteisen seulonnan aikana, jolloin nyt nähdään, että täällä automaattivuonna, vaikka lähetteet lisääntyi hurjasti, niin silti sieltä löytyi todellista kasvupatologiaa ja siellä on ihan todellisia oikeita syndroomasairauksia, Turneri-oireyhtymä, Klinefelteriä, SGA, ennenaikaista puberteettia, keliakia ja niin edelleen. Eli toisin sanoen näytti, että automaattinen seulonta tehostaa tätä seulontaprosessia perusterveydenhuollossa. Ja käytännössä tärkein osa-alue oli se, että ne
kasvuseulahälytykset, jotka aiemmin ei ole jääneet kiinni, niin jäikin tässä automaattiprosessissa kiinni. Ja me todettiinkin, että automaatio vuonna näistä 48 lapsesta, niin 23 oli jo tunnistettu tämä kasvuseula hälyttänyt ennen tätä automaattivuotta. Eli heidät olisi saatu kiinni kasvun perusteella jo ennen automatisaation aloittamista. No, sitten mennään näihin nykyisiin automaattiseuloihin, joita on perusterveydenhuollossa tällä hetkellä jo käytössä. Siellä nämä on jaettu nämä seulahälytykset kahteen osaan. On punainen hälytys, keltainen hälytys. Ne tarkoittaa nämä hälytykset sitä, että punaisen hälytyksen saava lapsi, niin heillä tämä seulonnan tarkkuus, mikä on valittu kasvukäyrältä, niin on 99,5%. Eli toisin sanoen 0,5% lapsista saa seulahälytyksen tällä seulasäännöllä. Toisin sanoen se tarkoittaa sitä, että kun Suomessa tehdään vuosittain noin 1 000 000 mittausta neuvoloissa lapsille, niin näistä 1 000 000 lapsesta niin 5 000 saa tämän seulahälytyksen, ja he ovat kuitenkin terveesti kasvavia lapsia. Toki sinne seulahälytysten joukkoon sitten siellä lymyilee ne kasvusairaudet, ja nämä lapset on niitä, joita pitää vähän tarkemmin arvioida. No, sitten on olemassa tämä keltainen hälytys. Tämä seulonnan tarkkuus on 97,5%, joka tarkoittaa, että 2,5% lapsista ohjautuu näiden seulasääntöjen perusteella jatkoselvittelyyn tai jatkoarviointiin. Toisin sanoen 25 000 000 000 ohjautuu tällöin jatkotutkimuksiin. Se, mitä tämmöisen seulahälytyksen saaneelle lapselle niin ensimmäisenä pitää tehdä, niin on, että pitää arvioida, että onko se mittaus todellisuudessa oikea. Sen näkee näistä omistakin tutkimustuloksista, että se aineisto, mitä me esimerkiksi perusterveydenhuollosta Espoossa käytettiin, niin se oli hämmästyttävän hyvää ja tarkkaa sen suhteen, että siellä oli yli 500 000 mittausta. Siellä oli äärimmäisen vähän oli selviä sellaisia niin kuin virhemerkintöjä ja selviä niin kuin virhemittaukseksi tulkittavia. Mutta sitten, jos niitä virhemittauksia on, niin ne tahtoo aiheuttaa sen, että se kasvu on hyvin poikkeavan näköistä. Ja itse asiassa niin, että se virhemittaus johtaa herkästi siihen, että kasvuseula hälyttää. Niin sen takia semmoisessa tilanteessa, kun kasvuseulahälytys tulee, niin ensimmäisenä pitää aina arvioida se, että oliko se mittaus varmasti oikea ja onko se oikealla lailla merkitty sinne järjestelmään. Toisaalta tämmöisen lapsen kohdalla, varsinkin jolla tulee punainen hälytys, niin ensimmäinen arvio on, että onko lapsella jotain kliinisiä oireita, merkkejä jostain sairaudesta. Toisaalta onko hänellä dysmorfisia piirteitä. Nämä jo ohjaa hyvin voimakkaasti diagnostiikkaa ja antaa aiheen jo lähteä voimallisemmin tutkimaan tai arvioimaan lasta, kun se, että lapsi jo näyttää täysin terveeltä, ja hänellä ei ole mitään sellaisia kliinisiä oireita, jotka viittaisi mihinkään sairauteen. No, jos sitten arvioidaan yksittäisiä seulahälytyksiä, että miten niihin pitäisi suhtautua, niin minä olen tässä jakanut vähän tällä lailla niin kuin värikoodeittain myös nämä tämmöiset niin kuin tietyn tyyppiset seulahälytykset. Omasta mielestäni sellainen lapsi, jolla on toistuva odotuspituuden tai suhteellisen pituuden seulan hälytys, eli hän on useassa mittauksessa, kahdessa tai useammassa mittauksessa saanut tämän seulahälytyksen, niin antaa jo aiheen arvioida lasta selvästi tarkemmin kuin että hänelle tulisi yksittäinen seulahälytys missä tahansa seulassa. Tai sitten, jos useampi seula samanaikaisesti hälyttää, eli toisin sanoen, jos siellä olisi selvä tämmöinen ristioire seulahälytyksen perusteella. Useimmiten se ristioire ei välttämättä vielä ekalla kerralla anna kuin yhden seulahälytyksen, mutta sitten jos kasvun arvioinnissa, kun sitä tarkemmin katsoo, niin näkee tämmöisen ristioiren, niin se ehkä sitten on tarkemmin selvitettävä asia. No, sitten sellaiset lapset, jotka saa lihavuuden tai merkittävän alipainoseulahälytyksen, niin ei, toki sekin on suhteellista, että millä tasolla sitten ollaan esimerkiksi alipainon suhteen, että jos se on hyvin runsas ja ollaan vaikka pituuspainoprosentikin suhteen alle -20 tai -25, niin tokihan se vaatii välittömiä toimenpiteitä ja selvittelyjä. Toisaalta sitten, jos lapsi saa tämmöisen yksittäisen odotuspituus- tai suhteellisen pituuden seulahälytyksen, niin useimmiten, jos lapsella ei ole kliinisiä oireita tai dysmorfisia piirteitä, niin häntä voidaan jäädä
seuraamaan vielä seuraavan mittauksen tai ehkä aikaistaa sitä seuraavaa mittausta. No sitten tämmöisiä niin kuin lieviä seulahälytyksiä, niin sen näistä omista tutkimuksista on nähnyt, että muutosseula, käytetään sitä mitenkä tahansa, niin ei tahdo oikein niin kuin erotella kovin hyvin terveitä ja sairaita lapsista toisistaan. Eli terveiden lasten mittauksiin liittyy niin paljon sellaista kohinaa, joka sitten vaikeuttaa sitä, että terveetkin lapset, heidän kasvunsa muuttuu kasvukauden aikana niin voimakkaasti, että sitä ei tahdo oikein saada millään seulasäännöllä kiinni. Se vaatii enemmän sitten tämmöistä visuaalista havainnointia, että tämmöiset matemaattiset mallit ei tahdo siinä oikein toimia. Toinen tämmöinen vihreän seulahälytyksen alue on ylipainoseula tai alipainoseula, jotka toki vaatii toimenpiteitä ja havainnointia, ja varsinkin ylipainoseula on tarkoituksena se, että pyrittäisiin havainnoimaan aikaisessa vaiheessa se, että kyseinen lapsi on todennäköisesti riskissä myöhemmin kehittää hankalamman ylipainon tai lihavuuden, ja sen niin kuin tärkein tehtävä on oikeastaan toimia siinä sillä funktiolla. No, mitä toimenpiteitä tai tutkimuksia minä ajattelisin, että kuuluisi tehdä, jos kasvuseula hälyttää? Tärkeä asia muistaa varsinkin imeväisillä ja pienillä lapsilla ennen kouluikää on määrittää lapsen syntymäkokoa ja suhteuttaa kasvu siihen. Jos lapsi on hyvin pienikokoinen ja hän on syntynyt SGA:na, niin se vaatii useimmiten jatkoselvittelyä erikoissairaanhoidossa. Kasvuvaihe on tärkeä. Onko lapsi imeväinen lapsuusiän kasvussa, kasvuvaiheessa oleva, onko kyseessä pubertaalinen kasvu, tai näyttääkö lapsen kasvu pubertaaliselta siinä vaiheessa, kun hänen pitäisi vielä kasvaa lapsuuden kasvuaan. Eli nämä on tärkeitä havaita, koska imeväisiän kasvuun useimmiten ravitsemus vaikuttaa, siellä ravitsemuksen tekijät on tärkeitä lapsuusiän kasvussa, kasvuhormoni, toisaalta ravitsemukselliset asiat, jos on jotakin imeytymishäiriöitä, keliakia tai tulehduksellista suolistosairautta, ja puberteettikehityksen häiriöt sitten näkyy pubertaalisessa kasvussa. Ja seuranta, jos lapsella ei ole oireita tai kliinisessä tutkimuksessa ei ole mitään poikkeavaa, eikä kasvu ole kokonaan pysähtynyt, niin useimmiten riittää kasvuseulahälytyksen toimenpiteeksi. Jos mietitään laboratoriotutkimuksia, niin keskeisiä kokeita, mitä me erikoissairaanhoidossa otetaan lapselta alkuvaiheessa, niin on perusverenkuva, CRP-taso, kilpirauhaskokeet, munuaisfunktiokuvaavat tekijät, keliakiakokeet, happoemastase, luustotutkimukset ja maksatutkimukset. Suluissa on laittanut tytöiltä herkästi lyhyt kasvusuden takaa, tutkitaan karyotyyppi, mutta se ei ehkä välttämättä ole perusterveydenhuollon tutkimus. Ja mikään ei estä tekemästä paperikonsultaatiota lasten endokrinologille, jos näyttää, että lapsen kasvussa on jotakin häikkää ja diagnostiikassa ei perusterveydenhuollossa päästä eteenpäin, niin aina voi kysyä sitten erikoissairaanhoidosta paperillakin apua. No, yhteenvetona voisin todeta, että tämä automaattinen kasvunseulonta näyttää parantavan kasvuongelmien tunnistamista ja todennäköisesti myös parantaa kasvusairauksien tunnistamista perusterveydenhuollossa. Ja toisaalta tämä automaattiseula ei vapauta vastuusta tulkita kasvua kuten ennenkin. Ne on tunnettava nämä kasvuseulonnan periaatteet. Ja kuitenkin kun kasvuseula hälyttää, niin tavallisin löydös on, että lapsi on terve. Mutta se, että lapsi saa kasvuseulahälytyksen, niin antaa kuitenkin aiheen arvioida lapsi aina tarkemmin. Ja painoseulonnassa keskeisintä on tunnistaa tuo kehittyvä ylipaino- ja lihavuusriski. Kiitos. Kiitoksia perusteellisesta esityksestä. Ja nyt meillä on aikaa kysymyksille. Mä pyydän, että kysyjä nostaa käden ylös, niin saa mikrofonin ja voi sitten vaikka kysyessään nostaa seisomaan ja esitellä itsensä ennen kysymystä. Olkaa hyvät. Kiitos. Kiitos Antti hyvästä esityksestä. Mä oon Anu Mähönen tuolta Hämeenlinnan neuvolasta ja neuvolalääkärinä toimin. Mua jäi hämäämään tuossa sun esityksessä nyt sellainen asia, että
että kun seula hälyttää, niin jos ei ole mitään oireita, niin sitten jäädään kumminkin vaan seuraamaan. Ja just näinhän siellä Espoossakin oli toimittu ennen automaattiseulaa niiden 70% kanssa. Vaikka se oli Helsingissä, missä oli 70% oli se kasvuseula hälyttänyt jo niin kuin 2 vuotta aikaisemminkin. Eli ajattelisitko se kuitenkin, että jos ei ole mitään dysmorfisia piirteitä, niin ei lähettäisi niin kuin labroja katsomaan sit näistä lapsista, jos vain seula hälyttää ja muuten lapsi on niin kuin kehittynyt normaalisti eikä dysmorfisia piirteitä? No tässä Espoon tutkimuksessa niin se vasta jälkikäteen pystyttiin toteamaan se, että ne kasvuseula on hälyttänyt niillä lapsilla joka paljon aiemmin. Ja se automaattiseulonta toi ne vasta tiettäväksi. Ja sama juttu oli siellä 2007, kun Leo Dunkel teki tätä omaa selvitystä lasten tautien poliklinikalta, että se kasvuseulonta niin näytti, että se ei osu niihin lapsiin, jotka kasvaa. Tai kasvun arviointi ja lähetteet ei näytä osuvan niihin lapsiin, joilla seula hälyttää. Ja tämä kasvun arviointi on sellainen kapitteli, että me ei pystytä luomaan mitään sellaista järjestelmää, jolla me pystyttäisiin tämän automaattisen seulan pohjalta sanomaan, että kellekä lapselle pitää tehdä jatkotutkimuksia, laboratoriotutkimuksia tai kuvantamisia tai muuta. Eli toisin sanoen tämä automaattiseula tuo vaan tiettäväksi kliinikolle sen, että tässä kasvussa on todennäköisesti jotain hämäävää tai mätää, joka vaatii todennäköisesti jatkoselvittelyjä. Mutta mitä ne jatkoselvittelyt on, niin sitä ei koskaan pysty sellaista ohjeistusta laatimaan, joka niin kuin antaisi yleispätevän selityksen, että teen näin. Ja jos ei sitten, se on yksi tutkimuksen aihe, joka olisi mielenkiintoista toteuttaa, mutta sitä ei valitettavasti ole vielä tehty. Onko lisää kysymyksiä? Hei, mä oon lastenneuvolan terveydenhoitaja Jyväskylästä, Päivi Sampo. Ja nyt kun on tullut meillä nämä automaattiset kasvuseulat, ja vanhemmat niitä käyriä kattelee ja me katsellaan, niin siellä aika herkästi niin kuin 2-3-vuotiailla mennään sinne ylipainon puolelle tai lihavuuden puolelle. Miten, ootko sitä mieltä, että siinä vaiheessa vanhemmille olisi hyvä infota, että tämä voi ennakoida ongelmia niin kuin sen painon suhteen sit myöhemmällä iällä, kun terveydenhoitajana tuntuu, että se lapsi näyttää normaalilta, normaalipainoiselta, vai onko meidän silmä vaan tottunut niin siihen, että lapset on pyöristyneet, me ei niin kuin just tällei silmämääräisesti pystytä sitä arvioimaan? No se on oikeastaan ongelma millä tahansa painon seurantamenetelmällä. On kyseessä ollut pituuspainoprosentti, kuten aiemmin pelkästään, tai nyt tämä BMI-pohjainen painoarviointi. Siihen 2-3-vuotiaiden reippaasti ennen niin kuin esikouluikää olevien lasten painoarviointi niin ei ole oikein hyvää menetelmää olemassa. Mutta semmoinen lapsi, joka saa tämän ylipainoseulahälytyksen jo siinä vaiheessa, ja varsinkin jos se saa sen, se näyttää myös pituuspainoprosentin perusteella, ja toisaalta pituuspainoprosentti käyrässä näyttää, että paino on reippaassa nousussa suhteellisesti, niin kyllä sellainen lapsi jo hyvin herkästi niin kuin minun mielestä antaa aiheen informoida perheelle, että tässä voi olla sellainen tausta, että lapsella on alttius esimerkiksi kehittää myöhemmin ylipaino. Sama ehkä korostuu paljon enemmän siellä esikouluiässä, varsinkin pojilla. Ja siellä tämä seula hälyttää runsaasti, mutta toisaalta me tiedetään, että tämmöinen normaali fysiologinen paino, niin se lymyilee aika likellä siellä mediaanin tuntumassa. Ja nämä kaikki painoseularajat, mitä laaditaan, on pituuspainosta kyse tai on BMI:stä kyse, niin pyrkii siihen, että se poikkeama tästä keskipainosta, keski-BMI:stä esimerkiksi, on jo niin suuri, että se on todennäköisesti ylimääräistä rasvaa, joka sinne elimistöön on kertynyt. Ja silmällä sitä ei kyllä todennäköisesti pystytä kovin hyvin arvioimaan, koska siitä on esimerkiksi Tampereella tehty tutkimus, että vanhemmat ei ainakaan tunnista lastensa ylipainoa. Ja veikkaan, että terveydenhuollossa mekään ei yhtään sen parempia olla kuin vanhemmat omien lastensa kanssa. Kiitoksia. Nyt valitettavasti varmaan täytyy mennä ohjelmassa eteenpäin.